Kai Iiskola. Minulla on yli 20 vuoden kokemus kansainväliseltä elintarvikealalta. Vuonna 1991 hyödynsin Vankan keittiömestariosaamiseni perustamalla Puljonki Oy. Taustalla oli intohimoni kulinaarisiin makuihin ja tarve kehittää uutta liiketoimintaa muuttaessani maaseudulle. Tällä minun kehittämälläni linjastolla valmistetaan aitoja, liemiä, kastikepohjia ja kastikkeita perinteisen keittiömestarin menetelmä. Vuonna 2014 halusin jatkaa ainutlaatuisen liemilinjaston kaupallistamista kansainväliselle markkinoille. Siksi perustin Kokti Oy. Tänä päivänä toimintamme elintarviketeollisuudelle Kokti Oy liemenvalmistuslinjastoja ja jopa tehtaita avaimet käteen -periaatteella. Me toimimme globaalilla markkinoilla. Asiakkaitamme ovat esimerkiksi elintarvikevalmistajat, lihajalostuslaitokset ja teurastamot. Kokti Oy on alan kansainvälinen edelläkävijä. Tutustu, kuinka ainutlaatuisella koktioprosessilla saadaan elintarviketeollisuuden sivuvirrat, kuten luut ja kalanruodot, kannattavaksi liiketoiminnaksi. Bon appétit!